Hämeenlinna Tigers on tänään hakemassa tärkeitä sarjapisteitä. Mitä te tiedätte rovaniemeläisistä näin ennen peliä? No, Rovaniemen päävalmentajahan on meidän päävalmentaja hyvä tuttu, että eikä ne tunne toistensa pelitaktiikat aika hyvin, että uskon, että siellä Rovaniemelläkin tiedetään aika tarkkaan, mitä puolustus tekee ja hyökkäys tekee Hämeenlinnassa, niin kuin meilläkin täällä. Oletteko te kehittäneet sitten jotain erilaista juuri tähän otteluun sen takia, että vastassa on nyt sitten ACS Rovaniemi ja tuttu valmentaja? Joo, ei periaatteessa, että aika paljon pysytään samoin linjoilla, että niitä on vaan tarkemmin hiottu enemmän niitä pelejä, että mitä on nyt ollut. Ja tietenkin tarkkaan halutaan pelata ja tarkka ottelu tästä varmasti tuleekin, mutta tuletteko te ehkä juoksemaan enemmän tai heittämään, mitä tähän asti on kaudella nähty, jos puhutaan tämmöisestä finanssiasiasta? Mä luulen, että pysytään sinne, että eikä me heittopainotteisesti ole aika paljon hyökätty, eikä me siellä pysytä, että näin on. Että se riippuu nyt vähän tuosta kelistäkin, jos rupeaa oikein sataa, että kenttä on hirveän pehmeä. Siellä on vähän huono juostakin, mutta sitten taisi alkaa sataa, niin huono heittääkin. Ja nyt kun kysytään Tigersin pelaajalta, niin kuinka paljon kaatuu tänään poromiehet? 2 maalilla. Kiitoksia. No, mitenkäs on sitten Kallinen, kaatuuko poromiehet tänään? Eipä taida. Mitä te olette kehittäneet nyt sitten Tigersia vasta, niin kuin äsken tuossa Kimmo totesi, niin Hämeenlinna Tigersin valmentaja Juha Liedes on hyvä tuttu taas teidän valmentajanne kanssa, niin miten tämä vaikuttaa peliin? No ei oikeastaan mitenkään, että me lähdetään pelaamaan omaa peliä ja me ollaan tähän matsiin niin yksinkertaistettu meidän pelivalikoimaa ja meillä vaihtui jenkki tähän matsiin, että Joe Braska loukkaantui ja lähti kotiin ja hänen tilalle tuli Xavier Crawford, eli me tullaan toisin kuin Hämeenlinna, me tullaan varmaan juoksupainotteisesti lähteä tähän matsiin ja heitetään sitten vähemmän vastaavasti. Nyt olen kuullut, että Crawford on ollut ainoastaan 2 eri harjoituksessa tähän mennessä joukkueen kanssa. Tuleeko se vaikuttamaan peliin? Onko se tarpeeksi? Ei tule, hän on ollut 3 harjoituksessa. Näin hyvin yksiselitteisesti ja itse varmasti Markku Kallinen tuossa Rovaniemi ACS:stä kertoi, kuinka heidän harjoittelunsa nimenomaan tämän uuden jenkin kanssa tulee riittämään. Ylipäätänsä nuo haastattelut kertoivat sen, että kun ottelu on tiukka, ei lähdetä tekemään mitään erikoisuuksia, pyritään pelaamaan juuri sitä peliä, mitä parhaimmillaan osataan. Ja nyt meillä on tilaisuus mennä katsomaan nyt sitten, kumpi joukkue tuossa omassa pelitaktiikassansa onnistuu kaikkein parhaiten. Tervetuloa tänne Hämeenlinnaan Kaurialan urheilukentälle, jossa ottelu Hämeenlinna Tigersin ja Rovaniemi ACS:n välillä on alkanut ja se alkaakin hyvin värikkäästi, nimittäin siellä aloituspotkun rähmää heti aluksi rovaniemeläisten uusi jenkkivahvistus Xavier Crawford, joka myöskin X-Maninä tunnetaan, eli hän on pari vuoden takaa Turku Trojansin, ja kyllä sen joku muu nappaa tuon pallon tuossa välissä, se on numero 30, joka ottaa tuon potkun loppujen lopuksi kiinni, kun Crawford sen ensimmäiseksi rähmää, ja numero 30 on Sauli Kippola rovaniemeläisten joukkueesta. Niin, tuo X-Man on pelannut 2 vuotta sitten Turku Trojansissa ja erittäin hyvin siellä pelasikin, ja tämä on hänen ensi esiintymisensä Rovaniemi ACS:n paidassa. Kyllä vaan, ja tämä Xavier Crawford hän on alun perin tullut tänne tuolta Memphis Statein puolelta Amerikasta, ja hän on siis aivan kunnon pelimies, ja Rovaniemen päävalmentaja Scotty Fryer tuossa ennen ottelua sanoi juuri, että kun tuolla juuri erinomainen juoksupeli, jolla edetään 10 jaardia, niin hän sanoi juuri sitä, että tuon Xavier Crawfordin saaminen joukkoon on lisännyt joukon henkeä erittäin paljon, koska heidän edellinen amerikkalaisvahvistuksensahan loukkaantui ja hän on lähtenyt takaisin Amerikkaan. Ja kyllä tuo hyvin vahvalta näytti ainakin tuo ensimmäinen peli rovaniemeläisiltä, nimittäin tuolla juoksupelillä edettiin 11 jaardia eteenpäin. Crawford eteni tuommoisella hyvin peruslinjan läpi pelillä, jolla yleensä vain haetaan hieman tuntumaa ottelussa. Nyt kerta heitolla kuitenkin uusiin yrityksiin, ja näin sitten rovaniemeläisille nyt sitten ensimmäinen yritys, ja pallo tällä hetkellä 36 jaardin linjalla, ja jälleen kerran Crawford pallon kanssa, hän tanssahtelee tuolla keskellä hämeenlinnalaispuolustusta ja etenee todella hyvin. Ja kyllä, ja todella tyylikkäästi, ja tässä toteutuu juuri se, mitä Scotty Fryer, eli Rovaniemen päävalmentaja sanoi tuossa ennen ottelua, eli he haluavat nimenomaan tehdä juuri tätä, he haluavat juosta päin Hämeenlinnan puolustusta, ja hän sanoi juuri sitä, että heidän tarkoituksena on ottaa todella mittaa mies miehestä. Ja nyt sitten toinen yritys, uusiin yrityksiin matkaa vielä 3 jaadia. Ja rovaniemeläiset näyttävät aivan samanlaista aloitusmuodostelmaa. Pelirakentaja numero 15 Anssi Viiru valmiina ottamaan pallon haltuunsa. Ja jälleen kerran Crawfordille keskeltä tullaan uusiin yrityksiin. Erittäin vahvasti lähtee kyllä nyt ACS liikkeelle tässä ottelussa. Ja todennäköisesti tämä tulee, niin kuin äsken sanoin, olemaan ottelun henki hyvin pitkälle. Ja
nyt Hämeenlinna Tigersin on heti ottelun tässä vaiheessa ajateltava kyllä aivan täysin juoksupeliä, juoksupeliä ja juoksupeliä, ja vasta sen jälkeen sitten ottaa riskejä heittopelipuolustuksessa. Ehkä rovaniemeläiset onnistuvatkin siinä silloin tällöin, mutta juoksu on pysäytettävä ensisijaisesti. Kyllä vaan tuolla Hämeenlinnan puolellahan on tällä hetkellä, niin he pelaavat tuosta yliopistomuodostelmaa 4-3. Heidän puolustustaan, heillä on yllättäen tuolla numero 8 Vincent Moiso tuolla takakentällä pelaa strong safetyn paikkaa, ja hän on nimenomaan heidän hyökkäyksen puolelta. Hän on alun perin pelannut Suomessa pelirakentajana ja säketaiteenina, ja nyt hän on vaihtanut tuonne puolustuksen puolelle. Eli kyllä vain viime vuonna Vincent Moiso oli Hämeenlinna Tigersin aloittava pelin rakentaja. Hän on tänä vuonna tullut joukkueeseen takaisin, mutta pelaa ties missä. Hän on välillä ollut laitahyökkäänä ja nyt tällä hetkellä hän pelaa puolustusta, nimittäin hämeenlinnalaisilla on myös toinenkin amerikkalaisvahvistus, joka sitten toistaiseksi vielä huhupuheiden mukaan, koska emme ole häntä vielä kentällä nähneet, pelaa hyökkäyksen linjassa. Kyllä joo, juttelin tuossa ennen ottelun alkoi Hämeenlinnan päävalmentaja Juha Liedeksen kanssa, ja hän totesi minulle, että he ovat vaihtaneet ikään kuin jenkkien puolia, ja heidän tämä puolustuksen linja on alun perin tullut. Matt Taylor pelaa tuolla hyökkäyksen linjassa hänen puolensa. Ja nyt tällä kertaa sitten Crawford juoksee tuosta vasemmalta reunalta, mutta erittäin hyvin tilanteessa on mukana numero 90 Hämeenlinna Tigersin puolustuksesta. Joka on Norman Nylander. Ja tämä onnistuu sen verran hidastamaan Crawfordin juoksua, että tällä juoksupelillä ei edetä kuin noin 3 jaardia. Eli nyt epäonnistuneen heiton jälkeen ja 3 jaardin juoksun jälkeen rovaniemeläisillä on ensimmäistä kertaa 3. yritys ja pitkästi edettävä, eli noin 7 jaardia. Nyt he tämän lisäksi vielä näyttävät ottavan tuossa paitsion, ja tuohan tarkoittaisi sitä, että nyt rovaniemeläiset joutuvat juuri sellaisen asemaan, mihinkä juoksupainotteinen joukkue ei koskaan halua joutua. Eli pitkä matka pitää saavuttaa yhdellä yrityksellä. Kyllä vaan tietysti Xavier Crawford on tässä jo osoittanut olevansa sen verran vahva juoksija, että kyllä se saattaa juoksemallakin onnistua, mutta että tässä tilanteessa on normaalisti ehdottomasti turvauduttaisiin heittopeliin ja niin poispäin. Ja se taas toisaalta ei ole tähän asti vielä ACS:n pelirakentajalta Anssi Viidulta onnistunut niin hyvin kuin ehkä joltain toiselta joukkueelta, mutta mitään ei tietenkään saa lukea pois. Aina voi muutoksia tapahtua, ja kohta tulemme näkemään sitten, että minkä valinnan tuolla päävalmentaja Fryer sitten päättää pelata. Tigers pelaa tuossa tuommoista pehmeätä puolustusta ja heittopelejä. Siinä hämätään Crawfordille, annetaan pallo, mutta tämä ei liukalla kentällä pysty tekemään leikkauksia, ja näyttäisi siltä, että hän jää vajaaksi runsaat 4 jaardia tuosta uusista yrityksistä. Ja nyt sitten tulee valinnan paikka ACS:lle. Lähtevätkö he kenties lentopotkaisemaan pallon tuossa pois, vai yrittävätkö he kenties vielä pelata tuon 4. yrityksen pelin, jotta he saisivat tämän hyökkäysvuoron pysymään hengissä. Äskeisessä pelissä oli muun muassa Hämeenlinnan numero 33. Kauko Karppinen oli tilanteessa erittäin hyvin mukana, ja hän ahdisti nimenomaan tuolta Xavier Crawfordia tuonne ulos kentältä. Erittäin tärkeä peli, koska hän juuri teki aivan oikein. Crawford on vaikea taklata alasasti, mutta sen sijaan hänet ajettiin kentältä pois ja näin peli pysähtyisi. Heittopelillä lähtee siinä yllättävää kyllä ACS liikkeelle, ja tuo on yllättävä pelivalinta. Siinä lähdetään heittopeli liikkeelle semmoisessa paikkaan, missä nyt on pakko saada uudet yritykset, ja tuo riskinotto ei missään nimessä nyt sitten kannattanut. Toki jälkiviisas aina helppo olla. Heitto menee Crawfordin käsien kautta maahan. Kyllä, todella yllättävää. Kyllä siinä itse asiassa X-Man olisi tuon pallon korjannut helposti hyppysiinsä, mutta sinänsä voi sanoa, että aika rohkea veto Rovaniemeltä. Kyllä vain, itse asiassa pelirakentaja Anssi Viiru hoiti hommansa kyllä hyvin, mikä oli se ehkä se etukäteen ajateltavissa se ehkä se suurin riski, mutta hän hoiti asiansa hyvin, ja nyt sitten jenkki hyökkää Crawford. Pikkuhiljaa suomalaiset pelirakentajatkin alkavat oppimaan pelin niksejä. Ja siinä se nähtiin. Ja nyt sitten toinen pelirakentaja pelissä, suomalaispelirakentaja nimenomaan, nimittäin siellä on Arto Sainio, numero 1, antaa pallon hämeenlinnalaispelaajalle, joka on numero 24, Marko Sjöberg, ja tämä etenee Hämeenlinnalle erittäin tuttuun tyyliin todella vahvasti. Aivan peruspeli, vasemmalta puolelta linjaa edetään. Tässä näemme, kuinka iso aukko tuossa on Sjöbergillä, ja hän etenee tuossa tuommoiset reilut 4 jaardia, mikä riittää varsin hyvin Hämeenlinnan hyökkäykselle pitääkseen hyökkäysvuoroa hengissä. Kyllä vaan, ja siellähän taklauksessa oli mukana vanha konkari numero 30 Sauli Kippola, kuten hän on tuntunut Rovaniemen jokaisessa pelissä olevan melkein joka pelissä mukana taklaamassa, eli tosi moninainen mies. Kaveri tuntuu ehtivän joka paikkaan.
Sauli Kippola on maajoukkueen mies monen vuoden takaa ja nyt sitten nähdään sitä, mitä hämeenlinnalaiset tulevat yrittämään tässä pelissä paljon, eli heittopeliä. Tällä kertaa tuo peli ei onnistu, siellä tavoiteltiin numeroa 21, joka on Janne Korpela. 75 kiloinen, 183 senttinen laitahyökkääjä ja tämä ei kuitenkaan palloa onnistu kiinni nappaamaan ja näin sitten peli lähtee liikkeelle edellisen pelin aloituspisteestä. Kolmas yritys, edelleen edettävää matkaa uusiin yrityksiin 6 jaadia ja tällä kertaa hämeenlinnalaisilla nyt 3 laitahyökkääjää oikealla puolella, 1 vasemmalla puolella, selvä heittohyökkäysasetelma, mutta juoksemalla tullaan. Markus Sjöberg tulee keskeltä, ei onnistu saamaan ainakaan tuolla pelillä uusia yrityksiä. Ja näin, nyt kun molemmat hyökkäykset ovat olleet kentällä, kumpikaan hyökkäys ei ole onnistunut pistesuorituksia tekemään, mutta kyllä aivan selvästi ACS:n hyökkäys pystyy saamaan enemmän aikaan tuossa pelissä ja sitä kautta sitten näemme aivan selvästi, kuinka ACS on ollut vahvempi näissä 2 ensimmäisessä hyökkäysvuorossa ja nyt siellä on kentällä loukkaantunut pelaajakin. Ja on hyvin mielenkiintoista nähdä, että tuleeko tämä sama linja tietenkin jatkumaan. Pelissähän voi tapahtua vielä toki ihan mitä vain. Tuossa äskeisessä juoksupelissä niin Rovaniemen lineback numero 49 Dan Holmberg täytti tuon äskeisen aukon erittäin hyvin ja pysäytti peli siihen todella mallikkaasti, että hän oli kyllä kärppänä tilanteessa mukana ja luki tilanteen aivan oikein. Ja tuo loukkaantunut pelaaja numero 63 Teemu Lahti nousee siellä aivan omivoimin nyt kentältä pois. Pikku täräys ehkä jalkaan ja mies takaisin liikkeeseen ja nyt sitten aivan oikein Hämeenlinna Tigersin hyökkäys päättää turvautua lentopotkuun. He ovat omalla kenttäpuoliskolla 4. yritys ja niin paljon vielä edettävää, että juosta ja pelata tuota ei kannata. Lentopotku on ilmassa. Pallon nappaa kiinni, yrittää nappaa kiinni, onko tuo Sauli Kippola, joka sitten onnistuu pienen haparoinnin jälkeen saamaankin pallon hyppysiinsä, mutta tuo on aina vaarallinen paikka. Kun lentopotku putoaa tuossa kiinni ottaen käsistä, se tarkoittaa sitä, että tässä tilanteessa Sauli Kippola, tai itse asiassa pallo oli vapaana. Aivan oikein. Sen olisi voinut ottaa jopa hämeenlinnalaispelaaja. Kyllä vaan. Eli tällaisessa tilanteessa niin hyvin monet ottelut on tasaiset ottelut pystytään ratkaisemaan juuri näissä erikoistilanteissa. Ja varsinkin kun tässä nyt on Rovaniemi ja Hämeenlinna vastakkain, niin hyvin tasaväkistä tulee tämä kamppailu varmasti olemaan, niin juuri nämä erikoistilanteet pitäisi pystyä pelaamaan mahdollisimman puhtaasti. Eli näissä ei nimenomaan missään nimessä saa mennä tekemään virheitä, vaan pitää pyrkiä onnistumaan näissä 100%. Tiukassa ottelussa erikoistilanteissa tulee 1-3 virhettä molemmille joukkoille. Kysymys onkin siitä, että kumpi pystyy eliminoimaan niitä enemmän. Ja nyt sitten rovaniemeläisten toinen hyökkäysvuoro. Jälleen kerran pallo kannetaan keskeltä ja kukapa muu sitä kantaa kuin numero 22, Xavier Crawford. Ja hyvin hän tulee, erittäin hyvin, 7 jaadia jälleen kerran ensi yrittämällä. Ja tuo on kyllä sellainen, mikä Tigersin pitää pystyä puolustamaan, sillä jos keskeltä tullaan 7 jaadia joka kerta, niin kyllä se on erittäin vahvaa juoksupeliä silloin. Kyllä joo, ja sitä paitsi tuossa äskeisessä pelissä näki aivan erinomaisesti sen, kuinka Hämeenlinnan puolustuksen linjaa tuotiin taaksepäin, eli heitä kyllä vietiin tuossa äsken kuin rukkasta taaksepäin, ja näinhän ei tietenkään saa puolustajat itselleen antaa tapahtua. Eli kaikki pelihän rakentuu tuossa keskellä tapahtuvaan tilanteisiin, ja jos pallon kantajalle annetaan riittävästi vain tilaa tuossa heti aloituslinjan tuntumassa, niin kyllä tuommoinen Crawfordin tasoinen kaveri sitten etenee vahvasti sen jälkeen, ja hän on vahva juoksija. Tässä näemme jälleen kerran, kuinka hän nyt tekee liukkaalla kentällä tuollaisen pienen aitomisen ja onnistuu siinä. Kyllähän tuossa ottaa 3 jaadia lisää vielä tuon ensimmäisen taklauksen jälkeen. Että tuossa nimenomaan näkyy amerikkalaisten ja pallonkantajien erinomaisuus, eli he ovat ammattimiehiä. He ottavat jaardit loppuun saakka, ja kuten tässä juuri, niin Xavier Crawford, niin hän aitoo tuossa ja saa juuri sen 2 jaardia lisää, minkä takia tuo kannosta tuli sitten niinkin pitkä kuin siitä tuli, eli loppuun saakka. Loppuun asti, ja se tarkoitti tällä kertaa sitä, että siitä tulee ensimmäinen yritys jälleen kerran, uudet yritykset. Ja nyt tällä kertaa näytetään heittopeliä, keskeltä tullaan jälleen kerran Crawford turvautuu tuohon hyppytekniikkaan. Tulemme varmasti tänään näkemään vielä, kuinka hän menee myöskin alapuolelle taklaajaa, mutta nyt hän on 2 pelissä ja turvautunut hyppäämiseen. Tässä aloituslinja aivan tukossa. Crawford pelastaa siinä ehkä 2 jaadia joukkueelle. Siinä näemme 2 jaadia eteenpäin. Juuri tullaan hypyllä tuon ensimmäisen taklaajan ylitse. Siinä oli endinä Juha-Matti Jokinen ja numero 33 Kauko Karppinen, jotka tosin saivat taklattua tuon Xavier Crawfordin tuohon linjan päätyyn. Ja
Ja erittäin hyvin tulivatkin tilanteeseen ja tuo juuri sitä, mitä päävalmentaja Liedes haluaa nähdä joukkueelta. Ja nyt tullaan pitkälle siellä, mutta toisaalta myöskin kentällä on keltainen lippu. Lippu on tuolla aivan aloituslinjan tuntumassa, jolloin se on suuri riski, että lippu on rovaniemeläishyökkääjiä vastaan joko väärä aloitusliike aloituksessa tai sitten sitomista tai kiinni pitämistä, itse asiassa taitaa olla parempi termi näin amerikkalaisessa jalkapallossa. Ja tässä näemme tuomarin merkin. Tuo kiinni pitämisen merkki, se tarkoittaa sitä, että virheenteko paikasta mennään 10 jaardia taaksepäin, mikä on erittäin suuri rangaistus. Se, että yritykset säilyvät samana, rovaniemeläiset pääsevät yrittämään edelleen 3 kertaa tässä hyökkäyssarjassa, mutta joka tapauksessa 10 jaardia takapakkia sen sijaan, että he olivat hyvin lähellä ottaa uudet yritykset äsken. 20 jaardia rangaistusta rovaniemeläisille. Aivan, tämä voi olla jo liian kova pala Xavier Crawfordinkin juosta, varsinkin kun ollaan tuossa omalla puolustusalueella, niin tuolta on aina hirvittävän vaikeaa lähteä hyökkäämään ja rakentamaan hyökkäystä. Ja nyt sitten toinen yritys, 20 jaardia edettävänä, niin kuin puhuttua, ja pallo annetaan Crawfordille, joka lähtee kiertämään vasemman kautta hyvin. Hän leikkaa sisään, erittäin hyvin hän tulee kyllä ACS:n hyökkäyksen linjan takana jälleen kerran, mutta tällä kertaa kun etenemistä on hyvät 7 jaardia, se ei kuitenkaan riitä. 3. yritys ja uusiin yrityksiin vielä 14 jaardia. Tässä näemme nyt hidastuksena tuon, kuinka erittäin hyvin hän pääsee tuosta aloituslinjasta läpi kyllä. Ja sen jälkeen siellä tulevat nyt jo takamiehet noihin taklaustilanteisiin mukaan. Siinä näemme kuvan keskellä numero 12. Juha-Matti Jokinenhan siinä taas jälleen kerran on mukana kuvioissa ja nyt yllättäen siellä on Xavier Crawford kentän pinnassa. Tuntuu vähän satuttaneen itseänsä. Toivottavasti ei kuitenkaan missään nimessä mitään vakavampaa. Rovaniemellä ei ehdottomasti ole varaa menettää toista amerikkalaista pallonkantajansa tällä kaudella. Ja näyttäisi siltä, että mieheltä on ilmat pihalla siellä. Siihen malliin häntä hoidetaan ja katsotaanpa nyt sitten kuinka tuossa käy. Kyllä joo, tuskin mitään vakavampaa, eli kun nuo ilmat menee, niin siinä vähän aikaa joutuu puhaltamaan ja keräämään varusteita, mutta eiköhän hän vielä tässä ottelussa kentälle palaa. Kyllä varmasti. Ja näin sitten peli pääsee jatkumaan. ACS:llä todellakin 3. yritys. Matka uusin yrityksiin on runsaasti ja nyt tiedämme varmuudella, että rovaniemeläisten on pakko heittää tässä tilanteessa, koska edettävä matka on niin paljon. Heillä ei ole väkivahvaa juoksia takana. Tietysti yllätysmomentti on aina olemassa, koettaa juosta, ja tämän tietää kyllä Tigerskin. He ovat ryhmittyneet puolustamaan heittopeliä tällä kertaa, ja heittohan sieltä lähtee tulemaankin. Mutta liukkaalla kentällä pelirakentaja liukastuu, ja menettääkö hän jopa pallonkin siinä samassa, pallon joka tapauksessa irti hänen käsistään, mutta nyt tuomareiden merkkejä odottelemme. Katsotaan nyt, että tässä näemme ehkä kuvassa. Kyllähän on maassa ennen kuin tuo pallo lipeää, eli sääntö kuuluu niin, että maa ei voi aiheuttaa rähmäystä. Eli tuomarit juuri toisin tulkitse tuolla kentällä. Näinpä näin. Jälleen kerran mennään hassuun, kun ruvetaan päättämään asioita täältä selostamosta. Kentällähän nuo pelit pelataan ja kyllä se rähmäykseksi tuomitaan. Eli nyt tämä on juuri niitä, mitä tiukassa ottelussa ei saisi tapahtua. Tai sitten tietenkin aina vastustajahan toivoo, että näin juuri tapahtuu. Rähmäys tuolla hyvin lähellä omaa kenttäpäätöä. Hämeenlinna Tigers pääsee aloittamaan pelinsä 5 jaardin päässä maalilinjasta. Tämmöistä lahjaa ei joulunakaan saa ja nyt on Hämeenlinna Tigersilla tilaisuus näyttää se, että mihinkä heidän hyökkäyksensä pystyy. Ja normaali aloitusmuodostelma, pallo annetaan Marko Sjöbergille, joka yrittää keskeltä ja siellä on vastassa sisuuntunut rovaniemeläispuolustus. Kyllä vain tuossa edellisen hyökkäysvuoron päättymisessä nähtiin erittäin hyvin se, että kuinka tuo pehmeä nurmikon pinta, täällä on satanut koko eilisen päivän ja tuo nurmen pinta on todella pehmeä, niin se teki tepposet pelirakentajalle ja lisäksi kun siihen tuo Mika Mäkelä, Tigersin numero 57 pääsi rovaniemeläispelaajaa ahdistamaan, niin hän sitten sai vedettyä pelirakentajan tavallistakin helpommin maahan ja näin pallo rähmättiin ja hyökkäysvuoro siirtyy Tigersille. Toinen yritys matkaa maaliin edelleenkin 4 jaardia ja juoksemalla tullaan keskeltä, mutta kyllä siellä erittäin hyvin on. Nyt tällä hetkellä se nähdään todella hyvin, nimittäin Hämeenlinna Tigersin hyökkäyksen linja ei pysty tekemään selkeää aukkoa tuohon rovaniemeläispuolustukseen. Siinä näemme, kuinka numero 91, vaikka olikin hieman selin tuossa tilanteessa, hän onnistui kuitenkin olemaan tiellä tuolle pelille niin paljon, että muut
rovaniemeläispuolustajat pääsevät sitten peliin mukaan. Ja nyt siinä näemme, kuinka Arto Sainio odottaa peliä hyökkäyksen koordinaattorilta tuolta laidalta, jotta hän pääsisi laittamaan pelin liikkeelle. Näin Hämeenlinna Tigers joutuu turvautumaan aikalisän käyttöön tässä. Siinä näemme Kalle Ketolan ja Juha Liedeksen neuvottelemassa nyt Sainion kanssa. Ja nuo ovat ne kaksi miestä, jotka ratkaisut tekevät Tigersin kentän laidalla siitä, että mitä peliä pelataan. Ja valmentajat siinä ilmeisesti miettivät sen verran pitkään noita eri vaihtoehtoja, että oli viisainta turvautua aikalisään. Kolmas yritys, tällä yrityksellä pitää jotain kuitenkin tapahtua. Muuten seurauksena on todennäköinen kenttämaaliyritys. Mielestäni tässä tilanteessa tuo aikalisän ottaminen oli kyllä ehdottomasti ihan oikea teko, koska näin hyviä tilanteita tuskin Tigersille tulee tässä ottelussa aivan tarjottimella. He pääsivät 5 yardin päästä yrittämään maalia, mutta kahdella yrittämiskerralla eivät sinne päässeet, vaan heidän linjansa ei saanut yhtään mitään aikaiseksi. Ja nyt on 3. yritys ja 3 yardia matkaa edettävää maaliin, niin tässä vaiheessa onkin syytä ehkä hieman miettiä, rauhoittaa tuota peliä ja rauhoittaa tuota tilannetta. Ja siitä jälkeen heittää joku uusi hyökkäyskuvio sinne sisään. Ja tämän jälkeen pelata se rauhallisesti, jossa ei ole kovin paljon edettävää matkaa, sen pitäisi onnistua. Ja nyt sitten tuo yritys on lähdössä liikkeelle. Tigers näyttää tuommoista valintapelin muodostelmaa. Ja kyllä sieltä heittopeli tulee, hämätään oikealle, pallo ilmassa ja se putoaa. Eli tuo käytännössä katsoen tarkoittaa sitä, että laitahyökkääjä kun ei palloa saa kiinni, hyökkäysvuoro tai heitto tuomitaan epäonnistuneeksi. Tuossa hämätään tuommoista vahvaa juoksupeliä oikealle. Erittäin hyvä pelivalinta. Ongelmana on vain se, että siellä on kyllä rovaniemeläispuolustus ja tarkemmin sanottuna emme nyt nähneet numeroita aivan hyvin, mutta rovaniemeläispuolustus on todella hyvin mukana tuossa laitahyökkääjä pitämässä ja sen takia hyökkäysvuoro todennäköisesti epäonnistui. Heitto oli hyvä, oikeaan paikkaan pelivalinta oli hyvä, mutta lopullinen toteutus jäi sitten tuon verran juuri lyhyeksi. Nyt sitten yritetään kenttämaalia. Pallo on ilmassa. Ilmeisesti osuukin tuohon noin aloitusina, mutta kyllä siitä tulee pisteet. Hämeenlinna Tigers on siirtynyt tuolla kenttämaalilla ottelussa 3-0 johtoon ensimmäisellä neljänneksellä. Ja näin Hämeenlinna Tigersin oli tyytyminen ainoastaan 3 pisteeseen tuossa erittäin hyvässä kenttäasemassa tapahtuneessa hyökkäysvuorossa. Tämän jälkeen molemmat joukkueet käyvät ensimmäisellä neljänneksellä hyökkäyksineen kentällä saamatta kuitenkaan mitään aikaiseksi. Tigers pääsee jopa toistamiseen yrittämään kenttämaalia, mutta tällä kertaa yritys epäonnistuu. Nyt menemme ottelun toiselle neljännekselle, missä Rovaniemi ACS on vuorostaan hyökkäysvuorossa ja etenee vahvasti kohti Tigersin kenttäpäätyä. Tämä edellyttää sen, että aina juostaan tuohon keskiarvoon tai parempaa, mutta keskiarvohan tietysti tulee ihan muista matemaattisista perusteista ja näin sitten katsotaan, mitä tämän jälkeen tapahtuu. Aivan sama peli kuin tuossa, kun rovaniemeläiset ottivat edelliset uudet yritykset, hyvin etenee. Näyttää siltä, että pallon kantajana tällä kertaa numero 41. Joukkueen keskushyökkääjä Hannu-Matti Mäkinen oli pallon kantajana. Kyllä vain. Mäkinen juoksee todella hyvin tuolta keskeltä ja lukee myöskin tuossa taklaavia Hämeenlinnan Tigersin pelaajia oikein ja nappaa joukkueelle jälleen kerran uudet yritykset. Tuo on juuri sellaisia suunnanvaihtopelejä, mitä ACS tuleekin harrastaa, koska Tigers on tällä hetkellä nyt asettaneet silmänsä ja tähtäämänsä Crawfordin peliin ja siihen ensimmäiseen suuntaan, mihinkä liike lähtee ensimmäiseksi liikkeelle. Ja nyt sitten 2 kertaa jo on tehty tämä suunnanvaihtopeli tuossa juoksussa ja näin sitten rovaniemeläiset 2 kertaa uudet yritykset. Jälleen kerran pallo ilmassa siellä ja onnistuneestikin näyttäisi siltä. Heittopelillä tullaan eteenpäin. Siellä jälleen kerran Tigersin pelaaja hieman loukkaantuu. Pallon kiinni ottaen on varma näppinen Sauli Kippola, joka siis uurastaa 2 suuntaan tässä pelissä. Tässä näemmeköhän kuvasta, ei aivan selvästi, mutta kyllä Tigersin pelaajatkin tietävät, että sinne Sauli Kippolaa tavoitellaan, koska tuossa äskeisessä pelissä Sauli Kippolan sisäpuolelta lähtenyt pelaaja, en nähnyt hänen numeroaan, oli täysin vapaana keskialueella kenttää. Ja jos pelirakentaja Anssi Viiro olisi häntä koittanut ja hänelle onnistunut heittämään, tämä olisi ollut täysin vapaa juoksemaan maalialueelle asti. Mutta toisaalta Sauli Kippola ottaa 9 yardia pelillä. Seuraa toinen yritys hyvin vähän matkaa edettävänä uusiin yrityksiin. Eli tässä on nyt tulossa niin sanottu hukka-yritys. Ja mitä sillä halutaan sanoa amerikkalaisen jalkapallon kielessä? Selostajapartneri näyttää hieman äimistynyttä naamaa kysyessäni tätä, nimittäin hukka-yrityshän on nimenomaan juuri sellainen tilanne, missä
matkaa uusiin yrityksiin erittäin vähäisen ja sen vuoksi joukkueella on mahdollisuus tehdä hieman riskivalintoja pelivalinnoissa, koska he tietävät, että heillä on vielä 3. yritys pelattavana, jolloin he voivat ottaa uudet yritykset sillä yrityksellä ja tämä toinen yritys sitten käytettäisiin vähän riskialttiimpaankin pelityyliin. Tässä tapauksessa sitä ei tehdä. Rovaniemi ACS tulee heidän leipää ja voita pelillä, eli Xavier Crawford ottaa pallon käsinsä. Ja nyt näemme, kuinka nuo blokkauskuviot onnistuvat todella hyvin tuossa linjassa. Ja Crawford siinä onnistuu etenemään aloituslinjan läpi todella vauhdikkaasti ja ottamaan joukkueelleen sitten kevyesti uudet yritykset. Ensimmäinen yritys, pallo on 26 jaardin linjalla. Anteeksi, 30, kyllä se on 20 jaardin linjalla. Täältä selostamosta näkyy erittäin hyvin nuo jaardimerkit. Ja pitkää heittoa, peliä siinä pelataan ja hyvin lähellä on kyllä onnistunutkin tuo peli siinä laitahyökkääjä, joka tällä kertaa on 82, joka on Jarkko Hyvärinen. Hyppää tuohon palloon erittäin mallikkaasti, mutta ei onnistu pitämään sitä hyppysissään ja näin sitten tuo heittopeli tuomitaan epäonnistuneeksi, mutta erittäin miellyttävää pelivalintaa kuitenkin tällä hetkellä. Siinä on aimo annos, tai oikeastaan tasainen. Kyllä, nyt Rovaniemi on että erittäin monipuolisella pelivalikoimalla, mikä on erittäin hienoa katsottavaa. Ja tuossa äskeisessä pelissä Anssi Viiru heitti vielä erittäin mallikkaasti. Ja blokitkin kun osuu kohdalle, niin tämä hyökkäysdrive, tämä vuoro on ollut erittäin hyvää katsottavaa pelillisesti. Ja toinen yritys on vuorossa. Nyt pallo annetaan Crawfordille tuollaisella lyhyellä taaksepäin suuntautuvalla heitolla. Tuolla pyritään juuri nyt sitten levittämään Tigersin puolustuksen peliä. Ja tässä näemme, kuinka se kohtuullisen hyvin onnistuukin. Nimittäin Crawford nappaa tuossa jälleen kerran uudet yritykset joukkueelle. Ja erittäin hyvää blokkityötä tuossa tilanteessa tekee tuo numero 35, joka siis on tämä puolustuksen puolelta tullut lineback, tukimies. Ja nyt hän siis urakoi tuolla hyökkäyksen puolella. Ja noita blokkeja kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa, siinä on erittäin mallikasta työtä. Tukimieshän on erittäin hyvä mies käyttää tuolla hyökkäyksessä, koska yleensä tukimiehet ovat hyviä urheilijoita, suhteellisen voimakkaita ja heillä on massaa riittävästi työntämään juuri Tigersin ja vastustajapelaajia eteenpäin. Ja nyt jälleen kerran tulee tuo hieman yksitoikkoisuus tässä Scott Fryerin pelivalinnoissa näkyviin, nimittäin jälleen kerran pelataan sama peli kuin edellisessä pelissä. Koska edellinen peli oli onnistunut hyvin, nyt koitetaan sitä uudelleen. Ja tuo on hieman semmoista vaatimatonta ajattelua, koska yleensä hyökkäyksen koordinaattorin pitäisi yrittää olla askeleen edellä vastustajaa. Ja tuolla pelillä nyt sitten ei onnistuta niin hyvin kuin äsken. Ja vielä sen lisäksi, kun näyttäisi siltä, että siellä on ACS jälleen kerran syyllistynyt kiinni pitämiseen, tarkoittaa se sitä, että ensimmäinen yritys kyllä uusitaan, mutta 10 jaardia äskeistä aloituspistettä taaempana. Tämä oli kyllä ehdottomasti virhe, mikä olisi saanut ACS:ltä jäädä heidän kannaltaan tekemättä. Juuri näissä tilanteissa näitä otteluita ratkotaan. Eli heillä on hyvä drive menossa ja hyvä hyökkäys menossa. Ja nyt he sitten menevät mölemään ja ottavat itsellensä 10 jaardia takapakkia. Ja näin sitten ensimmäinen yritys uusitaan. Pelirakentaja Viiru siinä tekee viimeisiä kutsuja ja nyt rupeaa kyllä siinä pelikello. Eli tuossahan on 30 sekuntia aikaa lähettää tuo peli liikkeelle siitä, kun tuomarit antavat luvan. Ja nyt näytti siltä, että ACS:lle tuo aika oli menossa pitkäksi. Heidän ei tietenkään kannata ottaa jälleen kerran 5 jaardin rangaistusta ja mennä takapakkia. Ja näin pelirakentaja Anssi Viiru aivan oikeaoppisesti ottaa aikalisän, jonka aikana nyt sitten on tilaisuus selvittää näitä hyökkäyskuvioita. Kuten aikaisemmin tuossa puhuttiin, kun Tigers otti aikalisän, on se totta, että näissä peleissä kannattaa epäselvässä tilanteessa ottaa aikalisä ja selvittää asiat joukkueille ja pelaajille. Sen sijaan kun sääntö tai periaatteessa pelikirja, taktiset kuviothan aina sanovat, että aikalisia pitää säästää aina erien loppupuolelle, mahdollisesti semmoista tilannetta varten, missä kello on raksuttamassa jo liian kovaa vauhtia oman hyökkäyksen kannalta loppuun, niin tämmöisessä tilanteessa yleensä aikalisia käytetään, mutta kyllä näissä peleissä, jos epäselvää on, niin kyllähän aikalisä tulee käyttää. Varsinkin jos ollaan tuossa pisteitä tekemässä, niin kyllä minä ainakin kellon pysäyttäisin siksi, että jos on epävarmaa tai jotain sählinkiä, niin koitetaan kuitenkin hoitaa niitä pisteitä itselleen. Ja
näin sitten saada ottelu käännettyä omaksi eduksi. Ja nyt sitten katsotaan, mitä tuolla aikalisän aikana rauhallisesti nyt sitten mietitty. Heittopeliä siellä näytetään, pallo annetaan Crawfordille, joka sinnikkäästi taistelee kyllä, mutta erittäin vahvan hämeenlinnalaisen puolustuksen edessä. Kyllä siinä nyt Tigers ei kyllä ollut yhtään hämääntynyt tuosta pelivalinnasta. Siinä nimittäin kyllä Crawford tekee työtä oikein. Hän saa oikeastaan 8 miestä siinä niskansa, että häntä taklataan oikein koko joukkueen voimalla. Kyllä aika vain. yllättävää mielestäni tässä on ollut juuri se, että Rovaniemi on pelannut tätä heittohämäyspeliä eli draw-peliä tässä jo useamman kerran ja millään kerralla se ei mielestäni ei ollut oikein uponut sillä lailla kuin voisi olettaa. Toisaalta he ovat joutuneet ikään kuin pelaamaan tuota peliä näissä tilanteissa, joissa matkaa uusiin yrityksiin on paljon. Sitä käytetään nimenomaan yllätyksenä sen vuoksi, kun vastustaja odottaa, että heitetään, mutta että toistaiseksi, kuten sanoit, niin sitä onnea ei vielä rovaniemeläisille ole tullut, koska Hämeenlinna Tigersin puolustus on ollut tietoinen tästä riskistä ja on ollut erittäin valppaana juuri nimenomaan tämmöistä hämäystä vastaan ja huolimatta siitä, että Crawford tuossa taisteli kuin mies, hän ei onnistunut saamaan joukkueelle kuin 4-5 jaadia äskeisessä pelissä. Ja siitä seuraakin toinen yritys, vielä 16 jaadia matkaa uusiin yrityksiin. Ja pelirakentaja Anssi Viiru näyttää siinä, että heittopeli lähdetään tulemaan, pallo on korkealla ilmassa, siellä on kovin paljon kaiken näköisiä pelaajia ja loppuseurauksena on se, että pallo putoaa laitahyökkääjän käsistä. Siinä oli kyllä Jaan Sahamies numero 10 ja 22 Teemu Tiilikainen olivat erittäin hyvin tuossa tilanteessa mukana. Olivat kuin he seurasivat Rovaniemen laitahyökkääjää kuin hai laivaa, eikä siinä yksinkertaisesti ollut tilaa eikä mahdollisuutta rovaniemeläisellä ottaa palloa kiinni. Erittäin hyvin oli siinä Tigersin takakenttä mukana. Ehkä Anssi Viiru turhaan heitti tuollaiseen paikkaan. Se oli ehkä ennalta suunniteltu peli, mutta ehkä suurin syy oli vielä siinä, että pelillä yritettiin kertaheitolla päästä noihin uusiin yrityksiin. Heillä oli 2 yritysvuoroa kuitenkin jäljellä. He olisivat voineet aivan hyvin 2 lyhyemmällä heitolla päästä lähemmäksi, mutta näin ei kuitenkaan käynyt. Nyt otettiin riski yrittää kertaheitolla perille ja näin ei kuitenkaan käynyt, niin tästä johtuen nyt sitten aloittaa taas tuolta omituiselta tässä tilanteessa tuntuu sekin, että heillä oli tuolla leveämmällä puoliskolla kenttää. Heillä oli Sauli Kippola siellä ja hän juoksi kyllä aivan vapaana jälleen kerran. Eli tuntuu jälleen kerran siltä, että Anssi Viiru ei ikään kuin lukenut tuota peliä, vaan heitti palloa vähän ikään kuin olisi ennalta sovittu se, kenelle pallo tulee. Aivan, ja tuo on juuri se, mitä taas sitten myöskin Tigersin takakenttäpelaajat varmasti ajattelevat myöskin, koska Anssi Viiru katsoo ensisijaisesti siihen suuntaan, mihin hän tulee heittämään. Ja tämähän on selvä merkki takakentän pelaajalle silloin, että kun mies katsoo johonkin suuntaan, niin sinne kannattaa mennä, pallo on sinne tulossa. Ja nyt jos Anssi Viiru pystyisi tekemään juuri tällaisissa kuvioissa tuon hämäyksen, että hän katsoisi toiseen suuntaan ensimmäiseksi ja sen jälkeen nakkaisi vielä toiseen suuntaan. Se tulisi todennäköisesti auttamaan ACS:n laitahyökkääjän nappaamaan palloa kiinni. Nyt sitten Sauli Kippola on tällä hetkellä kentän aivan vasemmassa laidassa. Hänen sisäpuolellaan on toinen ACS:n laitahyökkääjä numero 84 Veli-Pekka Mäkinen. Ja Sauli Kippola siinä tavoitellaan ja hän onnistuu ottamaan pallon kiinni. Rovaniemi ACS on siirtynyt ottelussa 3-6 johtoon tällä Anssi Viirun pitkällä heitolla. Tässä näemme nyt sitten, että jälleen kerran Viiru kyllä katsoo siihen suuntaan, mihin hän heittää, mutta nyt tällä kertaa Sauli Kippola juoksee erittäin oikeaoppisen kuvion. Hän juoksee hieman kaartaan tuonne laitaan päin, jolloin takakentän pelaajan vaikea seurata häntä ja Viiru pistää tuon pallon kyllä niin oikeaan paikkaan kuin vain ikinä voi laittaa ja seurauksena on sitten rovaniemeläiselle 6 pistettä. Oliko se siinä sitten Sauli Kippola ehtinyt sanomaan äskeisen tuon hyökkäyskokouksen aikana, että hän on siellä vapaana, hän pystyy tekemään tuon pelin ja siellä lisäpistepotku onnistuu. Ja näin tilanne siis 3-7. Rovaniemi siirtynyt tässä ottelussa johtoon.
tapahtumien keskelle tänä kesänä Sony Super Trinitron Wide. Aito oikea Hartwall-jaffa. 0700 17171. Vain täältä löydät etsimäsi. Punainen puhelin 0700 17171. Soita heti. Aito oikea Hartwall-jaffa vie 50 kesäkilpailun voittajaa omalla koneella Jarin Matsiin Amsterdamiin. Littitölkit, kilpailuohjeet ja ilmainen littipostikortti nyt kaupoissa. Kesport Intersport tukee suomalaista olympiaurheilua. Musta surma. Tänään kello 21. Minikino esittää. PTV4 vahva kesäsarja jatkuu. Minikino tarjoilee katsojille maanantai-iltojen viihteeksi puolen tunnin mittaisia pienimuotoisia mestariteoksia, joissa esiintyy nimekkäitä tähtiä niin näyttelijöinä kuin ohjaajinakin. Muista Minikino joka maanantai kello 22. Football Mundial, jalkapallon maailma. Jalkapallo on maailman suurin urheilulaji ja PTV näyttää lajin tähtihetket joka keskiviikko kello 23. Puolen tunnin koosteessa parhaat maalit, kovimmat taklaukset ja mielenkiintoisimmat ilmiöt ohjelmassa Football Mundial. Huippuvoimistelua jälleen luvassa PTV4-kanavalla. Näemme Unkarin Budapestissa pidettyjen rytmisen kilpavoimistelun maailmanmestaruuskilpailujen huippuhetket 2 osassa. Ensimmäinen osa sunnuntaina 21. heinäkuuta kello 19 urheilusunnuntai-ohjelmassa ja toinen osa lauantaina 27. päivä kello 22.25 urheiluspesiaalissa. Ja takaisin Jenkkifutishown pariin. Sain tuossa huolestuneita soittoja puoliajalla, missä on asiantuntijamme Veli-Matti Kallislahti, ja joku jo epäili, onko hän sitten tekemässä sitä kaalilaatikkoa Jenkkifutishown puolesta, mutta ei, hän on ihan puhtaasti vain lomalla ja tulee palaamaan meidän asiantuntijaksi tänne vielä myöhemmässä vaiheessa, jotenka eipä huolta. Takaisin otteluun. Ottelussa 3/4 menikin sitten molempien hyökkäyksien hieman sählätessä. Rangaistuksia kertyi melkein enemmän kuin etenemisjaadeja ja näin mitään tulosta ei sitten syntynyt. Ottelun 4/4 menemme nyt sitten katsomaan, mitenkä peli jatkuu ja erittäin kiivaat hetkethän siellä ovatkin. Hyökkäysvuoro on kestänyt varmasti jo 8-9 minuuttia ja se nimenomaan syö sekä kelloa että miestä, ja miehellä tällä kertaa tarkoitetaan kyllä Tigersin pelaajia. Mutta kyllä siinä Tigersinkin pelaajat osaavat sisuntua, nimittäin nyt Crawford yrittää hieman tuossa sooloilla tuossa aloituslinjan tuntumassa. Hän lähtee siinä taas sahtelemaan tekemään pyörähdyksiä, ja aina tuon pyörähdyksen aikana ongelmana on se, että hänellä ei ole jalat maassa niin kuin hän ei pysty voimalla painamaan noihin puolustuksen pelaajia vastaan, ja näin siinä käykin. Hyvin vähän oli matkaa edettävänä. Hän ei onnistu likistämään siinä voimalla lisää jaadeja. Ja jälleen kerran Rovaniemi on 3. yrityksen edessä. Matkaa kuitenkin uusiin yrityksiin vain puoli jaadia. Ja siellä vahva juoksumuodostelma Rovaniemeltä onkin pelissä. Heittopeliä siinä yritetään, ja onko tuo jopa rähmäys? Ja nyt kyllä oli erikoinen peli kysymyksessä. Nyt tätä pitää katsoa hidastuksena. Näyttäisi siltä, että pelirakentaja Heikkilä yrittää tuossa heittää. Kyllä vain. Ja nyt tuossa onkin kysymys siitä, että onko tuo jo
onko hänen kätensä jo menossa eteenpäin, onko liikesuunta eteenpäin, jolloin tuomittaisiin epäonnistuneeksi heitoksi. Mikäli näin ei olisi, se olisi ollut rähmäys. Ja tästä johtuen sitten rovaniemeläisillä olisi... Ja tuomarit ilmeisesti ovat sen laskeneet rähmäykseksi, koska tuossa on tuota yritystä tuotu taaksepäin. Näin ollen hänen kätensä ei ollut eteenpäin suunnatussa liikkeessä, vaan... Ja tuosta pelistä johtuen nyt rovaniemeläiset joutuvat yrittämään 4. yrityksen pelin, mikä epäonnistuu. Iso peli siinä Tigersin puolustuksessa. Kyllä siinä oli nyt, voidaan sanoa, että nyt oli valmentajalta erittäin mielenkiintoinen kutsu tuossa eri pelissä, koska nyt Crawford yrittää juosta keskeltä. Hänellä ei ole mitään toivoa. Sieltä tulee numero 12. Juha-Matti Jokinen tuosta tukimiehen paikalta ja hän taklaa Crawfordin erittäin näyttävästi tuohon aloituslinjan taakse ja näin Tigers saa itsellensä hyökkäysvuoron. Tämä oli juuri erittäin tärkeä peli Tigersin kannalta. He pääsevät nyt hyökkäämään ja Rovaniemi ei saanut tuosta äskeisestä pelistä pisteitä itse. Mutta sitäkin isompi peli oli juuri se edellinen peli, missä päätettiin koittaa heittämällä eteenpäin tuota lyhyttä jaardimäärää. Siinä on todella vähän jaardeja kysymyksessä, joka olisi luullut ainakin, että Crawford ottaa sen väkisin vaikka juoksemalla. Ja nyt sitten tuosta 3. yrityksen pelitöppäilystä johtuen Tigers on nyt sitten pallon kahvassa kiinni ja varmasti lähtee etenemään erittäin innokkaasti. Hyvin tullaan juoksemalla, sieltä pallokin tippuu jo kyydistä, mutta ilmeisesti peli oli jo poikki ennen kuin tuo pallo kirppua laitahyökkään käsistä. Tässä näemme Sainio ottaa tuommoisen pienen rullauksen ulkopuolelle linjan ja siinä erittäin hyvin pysyy pystyssä kyllä laitahyökkäjä. Kyllä tuo on kyllä aivan selvä. Tuo on rähmäys kyllä. Mutta ilmeisesti siinä on nyt kyllä niin, että tuomarit olivat kerineet viheltää jo pelin poikki. Ehkä tästä oli juuri kysymys, että peli oli pysähtynyt jo sen takia, että liike eteenpäin ei ollut enää olemassa, mutta toisaalta täältä katsottuna näin ei tapahtu. Mutta ehkä jos tuomarit ovat pelin viheltäneet poikki, niin silloin se on poikki. Sitä ei enää muuta tuomarien mihinkään. Keltaiset liput tuolla jälleen kentällä. Ja katsotaanpa nyt sitten, mitä siellä tapahtuu. Ottaako siellä joku aikalisän vai mistä on kysymys? Näyttää siltä, että onko siellä ollut liian paljon miehiä kentällä. Vai siellä on jotain nyt sitten niin sanotusti haastateltu tuolla Rovaniemen ACS:n puolustuksen osalta. Ja ehkä he ovat juuri tulkinneet äskeisen pelin rähmäykseksi ja nyt kun tuomarit eivät näin ole tulkinneet sitä, niin se aina tietenkin kuumentaa pelaajien tunteita. Ja nyt sitten siitä tulee rangaistukseksi 5 jaardia, jos ei jopa enemmänkin. Kyllä siitä tulee 10 jaardin rangaistus ja 15 jaardia. Kysymyksessä on tuo epäurheilijamainen käytös. Se on aina tietysti aika vakava rangaistus. Ja tietysti onkin oikein, että tuollaiset rikkeet otetaan pois tuosta pelistä. Kannattaa haastella. Kyllä vain, että tuossa Rovaniemeen tuotiin taaksepäin kertaheitolla 15 jaardia ja kenttäasema muuttui Tigersin kannalta huomattavasti edullisemmaksi. Ja nyt sitten todella mahtava heitto tuohon keskelle. Ja tässä on nyt sitten mielenkiintoinen rytmimuutos nähtävissä. Tämä on juuri sitä, mitä sekä molemmat valmentajat Scott Fryer ja sitten Hämeenlinna Tigersin valmentaja Juha Liides kertoivat ennen ottelua. Hämeenlinna Tigers haluaa heittää palloa. He ovat sitä tehneet koko kauden. Ja nyt he ottelun loppupuolella lähtevät sitä sitten tekemään ja etenevät erittäin mallikkaasti. Siinä numero 21, joka on Janne Korpela on siinä erittäin vapana. Siinä rovaniemeläispuolustuksen keskellä ja tilanteessa oli muun muassa pihalla juuri tämä hyökkäyksen puolellakin kunnostautunut tukimies numero 35. Ja nyt sitten Sainio lähtee itse kuljettamaan palloa. Tätä hän ei saisi tehdä. Hänen pitäisi pysyttäytyä tuolla hyökkäyksen linjan selän takana turvassa ja heittää pallo pois, mikäli pelissä käy juuri näin. Ja ei siellä oikeastaan ollut mitään hätää. Hän vain luuli, että nuo pelaajat tulevat läpi ja hän lähti juoksemaan pois tuolta linjan takaa ja sitä hänen ei tulisi tehdä. Hänen pitäisi luottaa linjaan, pysyä sen takana ja sitten heittää palloa. Sitten viime hetkessä vaikka sitten maahan, jos ei mitään muuta, mutta kaikkein pahinta on ottaa riski loukkaantumisesta, ottaa pelirakentaja säkki, menettää yritys ja mennä vielä takapakkia 3 jaardia niin kuin äskeisessä pelissä. Voi olla, että numero 91 puolustuksen linjasta tämä Mika Juutinen oli tullut hänelle sen verran tutuksi, että hän katsoi paremmaksi vaihtaa aluetta siinä vaiheessa, kun Juutinen sieltä linjasta jälleen kerran tuli läpi, vaikka hän jäikin tuohon keskushyökkääjän blokkaukseen kiinni. Aivan, eli luottaa pitää omaan linjaan ja tuntea sitten näiden puolustajan aiheuttama paine vasta kuin se on aivan lähellä.
Ja nyt tässä näemme, nyt hänellä ei ollut mitään hätää, hänellä on erittäin paljon aikaa heittää tuota palloa. Ja juuri tähän tietysti pitäisi pyrkiä, mutta koska kaikki oli aina niin kaunista tuolla pelikentällä kuin se pelikirjassa pelejä piirtäessä on, niin tästä johtuen totta kai tilanteet vaihtelevat. Kolmas yritys, edelleen matkaa uusiin yrityksiin, 13 jaadia, mikä ei ole suinkaan paljon onnistuneen heittopelin edessä. Rovaniemeläiset näyttävät aggressiivista puolustuskuvioita, mutta he eivät lähetä kuin muutaman pelaajan vain tuossa Tigersin pelaajien kiinni. Ja näin siinä käykin sitten, että Sainio jälleen kerran lähtee tekemään tuommoista pientä rullausta. Hän liikkuu pois tuolta hyökkäyksen linjan takaa. Ehkä tuo on jossain määrin suunniteltuakin, mutta että näkisin kyllä, että tässä yritettiin pelata sellaista samanlaista peliä kuin tuossa aiemmin, missä on tarkoituksenakin nimenomaan vetää tuota aggressiivisesti liikkuvaa puolustuksen linjaa pelirakentajan kimppuun. Sen verran rivakasti hän liikkuu tuonne taaksepäin ja heitto lähtee sen verran nopeasti, että luulisin, että tällaista tuossa yritettiin, mutta jälleen kerran se jäi odottamaan onnistumistaan. Jostain syystä tuo ei ole nyt tuo screen-peli oikein toiminut, miksikä tuota peliä kutsutaan, ja näin ollen sitten Tigers on lentopotkutilanteen edessä. Lentopotku siitä on lähdössäkin, ja nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä sitten seuraa. Tuomarin keltainen lippu on kentällä. Peli vihelletään poikki ennen kuin lentopotku on lähtenyt liikkeelle. Tuntuisi siltä, että tuossa tilanteessa siitä tulee väärä aloitus. Siitä tulee väärä aloitus Tigersin hyökkäystä vastaan tai lentopotkujoukkuetta vastaan, 5 jaardin rangaistus, ja lentopotku todennäköisesti tulee uudelleen sitten tässä tilanteessa. Tässä tilanteessahan on puolustuksen valmentajalla mahdollisuus valita, yrittävätkö he palauttaa tuota potkua, yrittääkö palauttaa sitä vai pyrkivätkö he kenties blokkaamaan tuota potkuyritystä. Ja nyt näyttäisi siltä, että rovaniemeläiset erittäin vahvasti yrittävät blokata tuota potkua, mutta että katsotaanpa. Ja kyllä siellä virheitä tulee nyt sitten aloitus syötössä, ja nyt on erittäin hieno peli Rovaniemeltä, ja pallo on siellä vapaana ja rovaniemeläiset nappavat siitä pallon itsellensä. Tuo oli juuri iso peli ja tätä Rovaniemi halusikin juuri tehdä. He katsoivat, että he ovat tuossa linjapelissä olleet huomattavasti vahvemmassa asemassa kuin hämeenlinnalaiset, ja he tuosta linjan läpi tulivat, ja tuo aloitussyöttö lähtee aivan liian korkeana. Ja Hämeenlinnan numero 21 ei Janne Korpela ei sitä saa kiinni, vaan ja heti kun hän saa pallon haltuunsa, niin hänet taklataan siihen paikkaan ja pallo on vapaana. Rovaniemi saa pallon itsellensä. Joskaan sillä ei ole niin väliä, kuka tuon pallon saa tässä tilanteessa, koska kysymys on 4. yrityksestä. Peli joka tapauksessa pysähtyy ja Rovaniemi saa pallon haltuunsa. Mutta tärkeintä tuossa oli se, että Rovaniemen puolustus aiheutti tuon huonon aloitussyötön. Se liikkui voimakkaasti siinä keskimmäisen linjamiehen päällä, ja näin tästä johtuen sitten aloitussyöttö epäonnistui. Nyt sitten Crawford on takaisin asialla. Nyt hänellä on mahdollisuus kuitata tuolla noin äskeisen pitkän hyökkäysvuoron aikana tapahtuneet pettymykset, ja tässä Crawford tulee Veli-Matti Mäkisen perässä ja erittäin hyvin eteneekin noin 4 jaardia eteenpäin. Toinen yritys on vuorossa ja matkaa maaliin ainoastaan 5 jaardia enää ACS:n hyökkäyksen. Todella ratkaiseva virhe nyt sitten Tigersin hyökkäyksen tuon lentopotkun aloitussyötössä. Kyllä, en malta olla vielä mainitsematta siitä, että kuinka paljon tuolla äskeisellä pelillä Rovaniemi pääsi etenemään. Ja jälleen tuomarien liput siellä virheiden merkiksi kentällä. Crawford pallon kanssa, ja lippu näyttäisi olevan tuossa niin sanotulla kiinnipitoalueella. Näemmekö sen tästä? Tästä emme kyllä näe, kuka siellä kiinni pitää, jos joku pitää, mutta on hyvin todennäköistä, että tuossa tulee jälleen takapakkia ACS:n hyökkäyksellä. Odotamme tuomarin merkkiä tuolla. Nyt se päätuomari näyttää sen ihan kuin olisimme nähneet tuon merkin tässä pelissä aiemminkin. Ja kyllä vain, ja tämä peli jotenkin tässä pelissä aina kun pelataan hyviä pelejä peräkkäin muutaman kerran, niin sitten heti perään tulee virheitä. Jos tässä pelissä pystyttäisiin karsimaan nuo virheet pois, niin tämä olisi ollut vielä huomattavasti värikkäämpi ottelu. Ja se on yleensä merkki siitä, kun peli on tiukkaa, siellä tiukassa tilanteessa yritetään ehkä vähän liikaa, vai yritetäänkö sitten viime kädessä turvautua jopa hieman väärinkin konsteihin.
Nyt jälleen kerran tuo sama tilanne edessä. Siellä heittopeliä lähdetään rakentamaan. Sauli Kippula siellä tavoitellaan. Kyllä siellä nyt tulee. Nyt on tuomareiden lippu ainakin kentällä. Laskin tuossa nopeasti 4 kappaletta keltaisia lippuja. Sauli Kippola siellä tunnuttiin kohtelemaan hieman kaltoin. Ja katsotaan näemmekö tuon. Siellä on 2 kappaleen on kyllä Tigersin takakentän pelaajia Kippolan kimpussa. Ja kyllä sääntö on niin, että pelaajaa ei saa estää liikkumasta silloin, kun pallo on ilmassa. Ja nyt kysymys on siitä, että yrittikö Sauli Kippola juosta pelaajien läpi ja vai oliko siellä Hämeenlinna Tigersin takakentän pelaajat Kippolan kimpussa. Ja tuomarin merkeistä päätellen nyt sitten Sauli Kippola juoksi omaa juoksulinjaansa. Tigersin pelaajat puolestaan sitten tulivat hänen tielleen ja estivät hänen liikehdintää, ja tätä ei saa tehdä. Ja näin nyt sitten tuosta pitäisi tulla automaattinen uusi yritys sen lisäksi, että siitä tulee 15 jaardin rangaistus. Katsotaanpa nyt vielä. Ja sitten vielä kun ollaan lähellä maalialuetta, koko 15 jaardia ei mitata, vaan rangaistuksesta mitataan ainoastaan puolet. Ja ensimmäinen yritys siitä tulee, eli nyt sitten ACS otti kiinnipitorangaistuksen ja toisaalta taas Tigers sitten otin tuolla oman takakentän virheensä ja nyt sitten ollaan takaisin äskeisessä tilanteessa ja Crawford kävelee maaliin. 6 pistettä lisää Rovaniemi ACS:lle. Erittäin hieno juoksupeli tuossa. Siinä Tigersin puolustus ikään kuin hieman lannistui äskeisen pelin jälkeen, eivätkä he ehkä yrittäneet sillä tavalla tosissaan. Crawford nimittäin pääsee lähestulkoon taklaamattomana tuosta Siinä jälleen läpi. Kohtalaisen hyvää linjatyötä Rovaniemen hyökkäyksen linjalta. Aukko oli taas juuri sen kokoinen kuin sen pitääkin vaan olla. Ja tällä hetkellä tilanne on kotijoukkue ensin mainittuna 13 ja nyt sitten Rovaniemi ACS:lle tilaisuus kasvattaa pistejohtoa vielä pisteellä potkaisemalla tuo pallo maaliharukoiden lävitse. Potku on ilmassa ja tuomareiden merkeistä päätellen potku on onnistunut ja tilanne 4. neljänneksellä 3-14. Rovaniemi ACS vierasjoukkueena johtaa. Ja näin Rovaniemi ACS onnistuu vielä lisäämään johtoa tuossa ja me menemme välittömästi takaisin seuraamaan tuolle kentälle, kuinka Hämeenlinna Tigers kiivaasti yrittää kavennusmaalia. Juuri tuli. Tigersilla on hyvin vähän aikaa enää tehdä. He pystyvät ehkä yhteen maalisuoritukseen, jonka jälkeen heidän täytyy potkaista tuollainen lyhyt aloituspotku. Toivoa, että he saavat pallon haltuunsa ja sen jälkeen vielä toinen maalisuoritus. Ja molempien pitää olla 6 pisteen arvoisia, jos he mielivät voittoon. Muuta vaihtoehtoa ei Tigersilla ole tässä ottelussa. Heittopeliä siellä rakennetaan ja nyt näyttäisi siltä, että pallo rähmätään, mutta kyllä Tigersin omat pelaajat sen hyppäävät pallon päälle ensimmäisenä ja se tarkoittaisi sitä, että pallo pysyy Tigersilla. Heille tulee 4. yritys ja he varmasti tulevat sen pelaamaan. Heillä ei ole muuta vaihtoehtoa tällä hetkellä. Tuossa oli selkeä puute Tigersin pelikirjassa, nimittäin tuossa tavoiteltiin nyt sitten pitkää heittoa, pitkää heittopeliä, mutta koska rovaniemeläiset lähetti hyvin aggressiivisen puolustussysteemin pelirakentaja Sainion kimppuun, tällä ei ollut aikaa tehdä tuota. Silloin pitää olla varaventtiili, nopea heitto, jotain tehdä, millä voidaan pelata tuota aggressiivista puolustussysteemiä vastaan. Nyt on 4. yritys, 11 jaardia uusiin yrityksiin. Jälleen kerran tuohon keskelle mennään, heittopeli onnistuu. Ja jälleen tuomarien liput kentän pinnassa. Ja tuho oli aggressiivinen heitto nimenomaan tuomarilta. Nimittäin tuo lippu lensi ainakin 12 jaadia. Harvoin näkee noin komeita lippukaaria suomalaisessa amerikkalaisessa jalkapallon piirissä. Että... Ja se näyttäisi siitä, että siinä on ollut nyt sitten puolustuksen häirintä kysymyksessä. Eli sama rangaistus, minkä Tigersin pelaajat ottavat. Katsotaan, kyllä vain. Kyllä vain, sehän siinä on ja tuo tarkoittaa sitä, että Hämeenlinna Tigers on hieman vaikeuksien kautta, mutta onnistunut kuitenkin ottamaan uudet yritykset tuossa pelissä. Kyllä tässä pelissä on ollut erittäin määräävää se, että aina kun jompikumpi joukkueesta tekee virheen, niin toinen pääsee heti saman tien kuittaamaan sen tekemällä myös itse virheen. Eli tässä tilanteiden kirjo vaihtelee aivan jatkuvasti. Ja Tigersin hyökkäysvuoro sen kun vain pysyy elossa ja tämähän on erittäin pirteä, nimittäin nyt on pelikello käydä raksuttaa koko ajan. Tosin se menee hyvin hitaasti eteenpäin näin viimeisen 2 minuutin aikana, milloin heittämällä mennään eteenpäin. Ja nyt jälleen kerran, nyt siellä tapahtuu kyllä virheitä.
Tuossa on nyt sitten vaikea sanoa, kuka liikkuu ensimmäisenä, mutta näyttäisi siltä, että Tigersin pelaajat nyt hermoilivat tilanteessa ja siitä johtuen sitten näyttäisi siltä, että siitä hyökkäyksen virhe tulee. Väärä liikehtiminen, 5 jaardia takapakkia. Tuolla 5 jaardilla ei sinällään ole niin paljon merkitystä peli tässä vaiheessa, koska Tigersin pitää kuitenkin edetä kokonaista 35 jaardia eteenpäin maalialueelle. Heidän tulee edetä kuitenkin paljon ja lyhyessä ajassa, mutta se, että he tekevät tuollaisia virheitä, sillä on ehkä enemmänkin merkitystä. Selvää hermoilua. Numero 21 Janne Korpela jälleen kerran pallon kanssa. Erittäin hyvin taistelee, pysyy pystyssä. Erittäin hyvä tasapaino hänellä ainakin on. Kyllä vain. Janne Korpela on selvästi ollut Hämeenlinna Tigersin laitahyökkääjä kaartista. Se ei ole ollenkaan eniten yritetään heittää ja hän myöskin onnistuu palloja kiinni napsimaan. Erittäin tiukassa paikassa Korpela nappaa pallon kiinni, väistelee sinne muutaman taklaajankin. Muun muassa Dan Holmbergin tuon Rovaniemen amerikkalaisvahvistuksen. Minäkin haluaisin väistää kyllä sen tasoisen pelaajan taklaukset, joten ymmärrän Korpela oikein hyvin. Tosin tietysti Korpela halusi edetä aina maalialueellekin asti. Tällä kertaa se ei onnistunut, mutta heittopelillä kuitenkin eteenpäin 8 jaardia ja nuo jaardit ovat erittäin tärkeitä. Toinen yritys on edessä. Edettävä matkaa uusiin yrityksiin 2 jaardia ja maalialue hämöttää 24 jaardin päässä. Ja sinnehän Hämeenlinnan on päästävä tässä hyvin pian, jotta he pääsisivät tekemään uusia suorituksia. Toinen yritys. Sainio jälleen kerran tuolla hieman keskimmäisen linjamiehen takana. Ja heittopelin muodostelmassa ollaan ja heittopeli sieltä lähdetään rakentamaankin. Pallo ilmassa ja heiton nappaa kiinni erittäin hienosti numero. Enpä näe tänne selostamaan juuri 88, joka on Juha Kauppinen, pitkä huiskea laitahyökkääjä, joka ottaa tuommoisen koukkukuvion kiinni. Ja tämä sitten pyörähtää ensimmäisen taklaajan ohi, kuten tässä kuvaruudussa näemme. Siellä tulee hyvää blokkausapua vielä sitten pelikavereilta. Tuo blokkaus oli hyvin lähellä olla takapäin estämistä, mutta se ei sitä missään nimessä ollut. Ja se auttoi nimenomaan sitten Kauppisen tuonne maalialueelle asti. Erittäin hyvin pelattu sekä tuolta Kauppiselta että juuri tältä toiselta laitahyökkäjältä, joka tuossa äskeisessä tilanteessa hoiti tuon blokin. Ja nyt sitten Hämeenlinna Tigers tulee todennäköisesti pelaamaan tämän tilanteen. He eivät yritä potkumaalia, nimittäin jos he onnistuvat, he saavat 2 pistettä pelistä, jolloin tästä pelistä tulee 3 pisteen ottelu. Eli se tarkoittaisi sitä, että Tigersilla on mahdollisuus tasoittaa peli potkaisemalla kenttämaali. Jos tämä peli epäonnistuu, niin Tigers joutuu joka tapauksessa tekemään ison maalin voittaakseen tai päästäkseen edes tasoihin ottelussa. Ja näin, nyt on tärkeä peli kysymyksessä. Sainio pyörähtää tuossa heittopelin, pallo on ilmassa ja heitto epäonnistuu. Tuo tarkoittaa nyt siis sitä, että tilanne on tällä hetkellä 9-14 ja sitä kautta pisteero pysyy nyt sitten niin isona, eli 5 pisteessä, jolloin Tigersin on pakko tehdä iso maali, eli 6 pisteen maali voittaaksensa ottelun. Siinä kyllä mielestäni. Ja näin tämä ottelu siis päättyi näihin lukemiin. Tigers niukasti otti sitten turpiinsa tuossa ottelussa lukemin 9-14. Ja kuten heti ohjelman alussa tuossa hieman lupailinkin, meillä on kansainvälistä tietoa. Meillä on nimittäin langan päässä Hämeenlinna Tigersin päävalmentaja, Suomen maajoukkueen päävalmentaja ja sitten myöskin italialaisen joukkueen Toronto Jaguarsin valmentaja Juha Liedes, joka tulee meille hieman kertomaan toki tästäkin ottelusta, mutta myöskin sitten näitä suomalaisvalmentajien kuulumisia tuolta Italiasta. Juha Liedes, oletko siellä langan päässä, kuuletko minun ääntäni? Kyllä kuulen ja voin Ismolle lähettää terveisiä, että en onneksi ole syönyt kaalilaatikkoa tänään. Eli kaalilaatikot on ollut tänään nyt sitten niukassa näin jenkkifutaajien piirissä. Lyhyesti tuosta ottelusta nyt ensimmäiseksi. Teillä oli ottelun ensimmäisellä puoliajalla 2 erittäin hyvää tilaisuutta tehdä maali. Olitte 1 kerran 5 jaardin sisäpuolella, 1 kerran ajoitte koko kentän läpi hyvin lähelle maalialuetta, ettekä saaneet kuin 3 pistettä aikaiseksi. Mikä oli syynä tuohon? Oliko se ottelun ratkaisu kenties, kun ette saaneet maaleja? No, siinähän ne on ja sitten se yksi
paha virhe siinä lentopotkussa, jossa Rovaniemi sai pallon haltuun aika lähellä meidän omaa kenttämaalia, tai kenttäpuoliskon lähellä omaa maalia. Nämä 3 virhettä ratkaistaan ottelun, valitettavasti. Ja mitä voidaan tehdä esimerkiksi valmennuksellisesti tuollaisessa tilanteessa, kun puhutaan tästä punaisesta alueesta, eli 20 jaardin sisäpuolta, niin miten valmentaja voi sitten lähteä seuraaviin harjoituksiin kehittääksensä joukkuetta noihin tiukkoihin maalintekotilanteisiin? No itse asiassa ironistahan tässä on se, että me koko viikko oikeastaan harjoiteltiin pelkästään noita alueita. Maalilinjan hyökkäystä 20 sisään ja omalta 20 ulos ja sitten tällaisia kolmasyritystilanteita ja aika hyvin me niissä harjoituksissa onnistuttiin ja oltiin aika luottavaisin mielin siinä mielessä, mutta tämä on tätä urheiluironiaa nyt se tuli tavallaan naamalle ja se tuli korkojen kanssa, mutta ei, urheilu on kuitenkin tällaista ja mä näen, että edelleenkin vaan jatketaan niiden asioiden kehittämistä, että nämä virheet on karsittava pois ja sen kautta pyrittävä voittamaan näitä tiukkoja otteluita. Ja varmasti tuota menestystä rupeaa pikkuhiljaa tulemaankin. Opit ovat nimittäin takuulla oikeat. Olet voittanut monta EM-kultamitalia ja nyt oli tänä keväänä Italiassa valmentamassa ensimmäistä kertaa itsellesi. Ja voisitko kertoa hieman tuosta Italian valmennussysteemeistä ja minkälaiset ovat ne suurimmat erot suomalaisten ja italialaisten pelaajien välillä? No kyllä se oli oikeastaan tällainen ammatillinen matka, eli sen yhtenä tavoitteena oli päästä katsoa vähän, miten lajia pelataan Euroopassa muualla ja pystyykö valmentaa muualla. Ja kyllä täytyy sanoa, että se mikä motivoi suomalaista urheilijaa, niin ei välttämättä motivoi italialaista urheilijaa ja päinvastoin, mutta ehkä meidän lajin kannalta se suurin ero on siinä, että me italialaiset tekee asiat paljon yksinkertaisemmin ja tavallaan sellaisella niin kuin riittävällä paketilla, joka niin kuin on hyvin yksinkertainen, mutta sitä on sitten jauhottu vuodesta toiseen ja ne perusasiat, tietyt perusasiat siellä osataan, että me suomalaiset ollaan viety tämä laji ehkä hieman taktillisemmaksi ja teknisemmäksi täällä Euroopassa. Ja sehän on toisaalta hyvä kuullakin tässä näin suomalaisittain. Tullaanko Juha Liedes näkemään ensi vuonnakin Euroopan rahakentillä? No se jää nähtäväksi. Tällä hetkellä sopimus on nyt Tigersin kanssa tämän vuoden loppuun ja tämä kausi hoidetaan ekana ohi ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. On niin monta asiaa, muutakin asiaa kuin pelkästään Euroopan rahakentät, jotka tulee vaikuttaa siihen päätökseen. Tässä näemme, kuinka siis diplomaattia seuraa myöskin amerikkalaisessa jalkapallossa valmentajien mielipiteitä, mutta kiitoksia kovasti Juha tästä haastattelusta ja toivottavasti siellä miesten mielet pysyvät pirteinä, sarja vielä jatkuu ja me täällä jatkamme studiossa nyt sitten edelleenkin hieman kansainvälisillä asioilla, nimittäin viime viikonloppuna pelattiin Eurobowlin loppuottelu tuolla Stuttgartissa ja samassa yhteydessä jo toistamiseen perättäin pelattiin tai käytiin kilpailua cheerleadereiden Euroopan mestaruudesta. Ja menemme ensimmäiseksi katsomaan, kuinka tuolla on käynyt tuloksellisesti noissa kilpailuissa ja sen jälkeen sitten meillä on ilo täällä saada studiolla vieraaksemme